No niin, se olisi lauantai-päivä ja kävelen tässä just Launelta tonne rautatieasemalle ja Kouvolassa on sitten lapset vastassa. On kyllä pitkä aika kun on nähty ja on kyllä tosi innossani siitä. Hyvä fiilis. Elikkä nämä vlogit muuttuu nyt sitten huomattavasti positiivisemmaksi ja keskityn nyt sitten positiivisiin asioihin. Ja tänään on ollut itse asiassa aika kiva päivä pitkästä aikaa. On ollut täällä Kouvolassa ja on pelailtu jalkapalloa ja saunottu ja vaikka mitä. Asiaa toki tulee vielä jatkossakin, mutta poistin nuo vanhat videot ja keskitytään nyt sitten siihen tärkeimpään eli toipumiseen ja hyviin asioihin, mitä elämässä on. Joo, mun pitäisi tosiaan käydä parturissa. Mutta kiitos kun ootte ollut kuulolla ja jatketaan tästä.